Moi! Nyt ollaan menossa pihalle hyppimään. Pitää nimittäin saada uusi kuva YouTuben banneria varten. Mennään tuohon kirjailijan puistoon hyppimään, että löytyy hyvä paikka. Mulla se aina meni sen nauru päälle. Toivottavasti lapset pelästy, kun pappikin puistossa. Niin, mutta miten tätä liikutetaan? Tästä. Pitäisi tehdä sellainen kuvasarja oikein. Aika moista. Aika moista.